Mas Guru Besar Lankar Ida Bagusin puhe henkisyys, mystiikka, uskonto ja Vishnu-yhteiskunnan filosofia. Hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat, nimeni on Lankar Ida Bagus. Olen Guru Besar, professori ja pappi Vishnu-yhteiskunnassa. En tullut Alankomaihin saarnaamaan uskontoa tai saadakseni teidät uskomaan johonkin. Ei, tulin palauttamaan Penkaksilatin kunnian, rakentamaan omaa elämääni ja ennen kaikkea välittämään esi-isieni tarinan, Vishnu-yhteiskunnan tarinan. Kuten opetuksemme sanovat, on parempi kohdata vaara rohkeasti ja kestää puolet sen seurauksista kuin pysyä passiivisena peläten, mitä voisi tapahtua. Tänään kutsun teidät lyhyelle mutta merkitykselliselle matkalle henkisyyden, mystiikan, uskonnon ja Vishnu-yhteiskunnan ainutlaatuisen maailmankatsomuksen pariin. Vaikka näitä termejä käytetään usein toistensa synonyymeinä, meidän näkökulmastamme ne edustavat täysin eri alueita. Vishnu-yhteiskunta ei ole uskonnollinen lahko, vaan henkinen yhteisö, joka perustuu empiiriseen tietoon, havaintoihin, kokemuksiin ja esi-isiemme opetuksiin. Pyhät kirjoituksemme, jotka on kirjoitettu Lontarpalmun lehdille, eivät ole koskaan uudelleen kirjoitettuja tai vääristeltyjä. Ne ovat säilyneet autenttisina ja muodostavat filosofiamme selkärangan. Tiesittekö, että Vishnu-yhteiskunta on ollut olemassa yli 9000 vuotta? Se perustettiin Sri Lankassa lihasta ja verestä olevan miehen, Vishnuhin, toimesta. Tuohon aikaan luontoa kunnioitettiin, ei jumalana, vaan elämän lähteenä itsessään. Ihmiskunta on aina pyrkinyt ymmärtämään olemassaolon mysteeriä. Mutta tuossa pyrkimyksessä on syntynyt monia tarinoita, jotka myöhemmin kehittyivät uskonnoiksi. Esimerkiksi hindulaisuus. Monet sen niin kutsutuista, pyhistä, teksteistä kirjoitettiin paljon myöhemmin kuin yleisesti uskotaan, ja ne sisältävät oivalluksia, jotka on lainattu, muutettu tai kopioitu vielä vanhemmista sivilisaatioista. Jopa sana, hindu, sai alkunsa persialaisesta väärinkäsityksestä sanasta Shindu, Indusjoki. Todellinen historia hämärtyy, kun myytit korvaavat faktat. Vishnu ei ollut Jumala. Hän oli vapaasti ajatteleva hindu-buddhalainen mies, joka asetti järjen uskon yläpuolelle. Sanskritin sana buddhi, joka tarkoittaa erottelukykyä tai älyä, oli hänen opetustensa ytimessä. Ja juuri siitä maailmankatsomuksemme alkaa. Pappimme, tai pikemminkin gurubesarit, eivät julista jumalallisia totuuksia. He ovat henkisen tieteen, etiikan, kamppailulajien ja ihmistietoisuuden professoreita. Mihin me uskomme? Emme usko luovaan Jumalaan. Luonto on elämän luoja. Elämä syntyy vedestä, luonnollisten prosessien kautta, ei taivaallisen suunnitelman mukaan. Ihmistä ei luotu Jumalan kuvaksi, Jumala luotiin ihmisen kuvaksi. Sielu, henki, tietoisuus, ne ovat kaikki materiaalisia. Ne syntyvät luonnosta ja palaavat siihen. Ei taivasta, ei helvettiä, ei jälleen syntymää. Kuolemamme jälkeen jäljelle jää vain muisto, jonka jätämme toisten sydämiin. Luonto on ikuinen. Ei ihminen, ei uskonto, ei ego. Vain luonto on se, mikä oli, mikä on ja mikä tulee olemaan. Siksi opetuksemme sanoo, luonto ei kuulu ihmiselle. Ihminen kuuluu luonnolle. Mystikkat voimat, yliluonnolliset lahjat. Me kutsumme niitä ihmismielen luonnollisiksi kyvyiksi. Voimia, jotka meillä kaikilla on, mutta joita harvoin opimme käyttämään viisaasti. Kaikki tässä universumissa on selitettävissä, jos olet valmis havainnoimaan ilman pelkoa tai ennakkoluuloja. Jotkut kysyvät, onko Vishnu-yhteiskunta uskonnonvastainen? Ei. Hylkäämme uskonnollisen sorron, mutta kunnioitamme jokaista yksilöä, myös niitä, jotka uskovat. Niin kauan kuin he puolestaan sallivat muiden elää vapaudessa. Valitettavasti historia on osoittanut meille, että uskontoa käytetään liian usein väkivallan, ahneuden ja hallinnan oikeuttamiseen. Sana, uskonto, tulee latinankielisestä sanasta religio, joka tarkoitti kerran pyhän kunnioittamista. Nykyään se on monille vallan väline.
Inspiraatiomme ei tule ylhäältä, vaan sisältä. Elämästä itsestään. Esi-isiemme viisaudesta. Ja rohkeudesta ajatella vapaasti, vaikka se tarkoittaisi vastavirtaan uimista. Joten toistan, en ole tullut käännyttämään teitä. Olen tullut palauttamaan jotain, jonka me ihmisinä liian usein kadotamme yhteytemme luontoon, itseemme ja toisiimme. Kiitos.